Nyt jos sulla ei ole HubSpot-lisenssiä, niin nyt semmonen kannattaa hankkia. Nimittäin me lennätetään sut 3 päiväksi Dubliniin HubSpotin pääkonttorille opettelemaan inbound-markkinointia, tekoälyä, kaiken näköistä markkinointiteknologiaa, kaikkea sitä, mitä HubSpotilla voi tehdä myynnissä, markkinoinnissa ja asiakaspalvelussa. Tämä reissu on jaettu nyt 3 päivän. Mittaiseksi me lähdetään keskiviikkona ja tullaan takaisin perjantaina. Keskiviikkona meillä on pientä ohjelmaa ja vähän iltaohjelmaa ja torstaina sitten aloitetaan tiukka kouluttautumissetti heti aamusta ja niin tehdään myös perjantaina. Meillä on yhteinen dinneri torstaina, pääset sitten tutustumaan vähän niin kuin off the record Dubliniin sekä muihin matkalla oleviin ihmisiin. Tässä on muutama kommentti aikaisempien vuosien reissusta. Mitä ihmiset on saaneet, mitä on jäänyt käteen, minkä takia tänne matkalle kannattaa ehdottomasti lähteä? Tosi inspiroivat 2 päivää ja saanut ehkä vastauksia niihin kysymyksiin tavallaan, mitkä tuossa on mietityttänyt. Ja oikeastaan muistunut mieleen niitä asioita, mitä on katsonut niissä training-videoista, mutta tosi tärkeää niin kun mennä sen prosessin mukaisesti, mikä nämä on miettinyt, niin tuosta on varmaan tosi hyvä tulokset aikaiseksi, niin markkinointiin kuin myyntiin, niin tosi sivistävä aikaa. Mä tulin tänne HubSpotille ehkä tutkiin, että miten voisi tehostaa tota HubSpotin käyttöä, mutta kun nämä 2 päivää on opettanut, että ehkä mä lähden täältä niiden oppien kanssa, että mä voin tehdäkin markkinointia tehokkaammin ja ymmärrän paremmin, miten HubSpotti sitä markkinointia tukee. Jos sulla ei ole HubSpot-lisenssiä nyt hankittuna, niin hanki se ehdottomasti meidän kautta tämän syksyn aikana. Sä nimittäin pääset silloin ilmaisiksi tänne reissulle mukaan ja saat hyvän startin sille sun investoinnille. Jos sulla taas on sitten HubSpot-järjestelmä, niin lähde mukaan. Sä nimittäin opit, miten sitä käytetään erittäin monipuolisesti yhdistämään myynti, markkinointi, asiakaspalvelu. Ja on tullut todella paljon uusia ominaisuuksia, joita sä et ole vielä edes päässyt näkemään tai käyttämään. Ja silloin, kun sä tuut sinne paikan päälle, niin sä saat ensikäden informaatiota siitä, kuinka sä kasvatat sitä sun yrityksen asiakkuusprosessia sillä tavalla, että se kasvattaa sun liiketoimintaa. Tuu mukaan, nähdään Dublinissa.